Nostanut tähänkin koira. Tähän otetaan jo valmiiksi. Mistä se on tämä koira? Paimensuku. Oli Pukranvaaroja. Oli siellä varmaan jotain niitä ainessukuja. Korvista päätä. Ja Reppulin koiria oli. Nyt hyvä, kun Heikille menee tämä filmi ja minä täällä sitten puhun, enkä tiedä, että mikä hänen koira. Olisinkin multa monta kertaa kysynyt, niin mikä se oli tää koiraksi tuolla filmassa? Niin. Nuukki sanoi, että kantavia kodilla on. Niin mikä se on sitä koira? Miksi ne ei päästä irti tuota koiraa? Tai eivät anna lupaa. Nyt jää takki tuonne. Heti rupesi. Eikö pysyykö nuukki siinä, kun se oli irti, ennen kuin ne on nyt luvan lähteä? Siellä se jossakin on. Sieltä tulee nyt vauhdilla, tullut ainakin poroja ja koira tuolla. Montako poraa meni? 5. Kaikki tuli tänne. Kaikki. Koira jäi tuonne. Paskalle meni. Sieltä tulee ruska. Nyt pitäisi ruska mennä tosi toimiin. Nyt huomasi. Oikein. Ja puuhut tuli eteen. No niin. Nyt aukesi portti. Siinä on nämä porot. Kaikki 5. 6. Mihin jäi koira? Missä se? Sama paikka. Tuolta tulee. Ruska! Tänne! Ruska! Tule! Nyt pitäisi mennä. Hyvä poika. Tämä meni hienosti. Kyllä pääsi varmasti. Ja ruska sai kaikki kerralla aittaa. Se taisi olla ensimmäinen, joka sai kaikki. Hyvä poika. Ei oikein kinttaat käissä onnistu tää zoomailta. Hyvä.